Rautasignaalia oli siellä, mutta... Hei, kattokaa! Oi, nää on ihania löytöjä. Ei varmaan kauhean vanha, mutta... Oi, kaunis. Moi ja tervetuloa uudelle videolle. Moi moi ja tervehdys myös minunkin puolestani. Tähän alkuun haluamme kiittää teitä kaikkia meidän kanavan tilaajia. Teitä on viime aikoina tullut taas lisää ihan mukava määrä, joten kiitos siitä. Kiitos munkin puolesta. Tällä kertaa ollaan vanhassa metsäsaarekkeessa. Tällä tilalla on ollut elämää jo keskiajalla. Lähdetäänpä katsomaan mitä löytyy. Tervetuloa mukaan. Siellä on jotakin rautaa. Joku tuommoinen on kyllä ilmeisesti on viistetty tuo. Ja olisiko sinne jonkunlaista pientä sahaa laittaa? No, tutkitaan tarkemmin sitten mikä kyseessä. Tämmöisellä minä lähden liikenteeseen tässä mettässä. Ei, kun siellä on jotain isompaa. Noniin. Toisiko tämä meille onnea tälle reissulle? Jaha. Sitten on vähän joku vähän erikoisempi tuommoinen. Mikähän tämä mahtaa olla? Se on vähän niin kuin naulan kanta, mutta ei tämä naula ole. Tätä pitää puhistella ja selvittää, että minkälainen esine on kyseessä. Okei, siellähän oli tämmönen koukku. Missä lie käytetty? Lähtisiköhän se tulemaan sieltä? Mikä se iso rauta on? Siinä on taas tämmönen vanhempi hevosen kenkä. Siinähän on yksi kappale nauloja on vielä tallella. Mutta tämä on ymmärtääkseni vähän vanhempi hevosen kenkä, koska täällä on tämmöistä... En nyt muista miksi sitä sanottiin, kun se on vähän tommonen... Sitten tämä muoto on erilainen ja hyvin pieni. Tehdään tästä museovirastolle ilppari ja katsotaan sitten mitä he kertovat siitä. Tavallaan tämäkin on myös hyvä merkki, että täältä voi löytyä vielä jotain tosi hienoakin. Noniin. Se voi sanoa, että tää on kyllä mun mielestä vähän uudempaa laatua. Mut kauanpa sekin on siellä ollut. – 89-90, hyvin kirkas. Tässä on tämmönen ilmeisesti joku vanha polku.
niin tässä juurella sieltähän se tulla tupsahti. Haulikon hylsyn kanta. Semmonen siellä. Hevosen kengän naulalta vaikuttaisi. Elikkä kyllä, täällä on liikuttu. Harvoin näkee näin isoa muurahaiskekoa. Sillä on melkein korkeutta varmaan 2 metriä. Leveyttä ehkä saman verran. Seitsemän 6 ID oli siellä. Sielläkö? No niin. Hyviä merkkejä, hyviä merkkejä. Sieltähän löytyi solki. Semmonen sieltä. Vähän nykyaikaisempi hevosen kenkä. Semmoinen 60 molemmin puoli oleva ID on siinä. Ja haulikon hylsyn pää. Sieltähän löytyi sitten ihan tämmönen perinteinen rautanaula. Okei, eri suunnassa. Noniin, jollain on taas sokka irti. No niin, sieltähän löytyy pieni solki. Siinä on ihan vielä tallella tuo neula vai piikki, mikä se nyt onkaan. Hieno, pieni solki. Rautasignaalia siellä.
naula. Tuo on vähän hankala. No joo. Jaha. Sieltähän se löytyi. Pienoiskivääri hylsy. No niin, ei metsää missä ei pullonkorkkia. Mitäs meillä on ollut täällä? Vissyä. Rautasignaali pitäisi siellä olla. Sieltähän tulee veitsen terä. Mallia vähän vanhempi. Kahva siitä on jäänyt jonnekin. Todennäköisesti tonne maan poveen on maatunut. Minkä ikäinen tämä mahtaa olla? Kommentoikaa, minkä ikäinen veitsi on kyseessä. Siinä olisi taas komea sarvi. Itse asiassa tuolla on toinenkin. Ja sama settiin molemmat. No niin, siinä oli vähän syvempänä tämmönen rautasignaali. Katsotaan, saatiinko me se ylös täältä. Siinä on semmonen hakanen, millä on todennäköisesti rautalankaa löyty kiinni. Vähän heittelevää iideetä oli siellä ja kiven alla. Hevosen kengän naulahan siellä. On melko kimakka 80. Onko se jotain vähän isompaa? Onhan siellä. Siinä on jonkunlainen vanne. Onko jonkun säiliö ympärillä ollut? Siinä on liitoskohta ja semmonen siinä. Siinä on muheeta maata. Rautasignaalia oli siellä, mutta... Hei, kattokaa! Oi, nää on ihania löytöjä. Ei varmaan kauhean vanha, mutta... Oi, kaunis. Avain. Mihinkähän aarteeseen tää avain käy? Nyt kun löytäis vielä lippaa.
Jaha. Mikäs koukku tämä on? Kommentoikaapa, jos tiedätte, että mikä koukku tämä on ollut. Tuskin tämä nyt tukkikoukku on. Aika heppanen on tukkikoukuksi. Toki enhän minä tiedä, minkälaisia ne ennen on ollut. Ja hevosen kengän naula jälleen. Siinä näyttäisi olevan joku vanha lato. Katsotaan päästäänkö me kurkkaa, onko siellä mitään alla. Ui, siellä olisi makeat kärryt. Tiedän, näkyykö sinne teille. Joku tommonen keltainen koneosa ja sinne ne on aikanaan jäänyt. 2 kärryä näyttäisi olevan. Tiedän mitä aarteita sieltä löytyy. No, mutta näyttää vähän siltä, että ei tonne alle viitti lähteä rämpiä. No, kaunis. On täällä ollut elämää. Seitsemän, 8. No niin. Nyt on avaimella koko. Jopa on hienon näköinen. On todella hienon näköinen avain. Se on pitkään ollut se. Siellä on tuolla tuommoinen reikä ja siinä ei ennen aikaa haittoja ole paljon ollut. Voisitko Satu kaivaa nyt oikeasta paikastakin? Alkaa olla jo niin lämmin, että ei osaa enää kaivaakaan. No niin. Täällähän on oltu heposella. Takaisin lähtöpisteessä. Huhhuh. Huhhuh, kyllä. Tosiaan täällä alkaa olla semmonen varmaan 25-26 lämmintä. Me on oltu paljonko? Reilu 3 tuntia. Reilu 3 tuntia ja mitä siinä nyt oli? Hevosen kenkää. Onnea ei tullut ton enempää, vaikka oli 4 hevosen kenkää, 1 pala. Tää on kyllä hieno tämä avain. Siellä on ihan reikä tuolla päässä. Ja Siis 2 avainta. sitten on vähän pienempi avain. Veitsi kautta puukko. Sitten oli tätä, mikä
mitä ihmettelin, että mikähän tämä on ollut. Kommentoikaa. Sitten pari tuommoista. Sulla oli solki. No toi nyt en tiedä, onko toi solki vai onko toi, mikä toi on toi yksi, mutta. Joo. Mut joo. Olipahan reissu. Alkaa olemaan aika lailla lämmin ja hyttysiä ja paarmoja on jokseenkin paljon. Kyllä, pieniä ystäviä on täällä metsässä ollut kyllä ihan riittävästi mukana, mutta kiitoksia jälleen oikein paljon, kun olit meidän mukana. Katsotaan, mitä ensi viikolla taas sitten keksitään. Se on siihen asti. Moi moi! Moi moi!